Hii jo hei ulkoilmaihmiset ja tervetuloa uuden videon pariin. Me oltais tänään tutkimassa yhtä Etelä-Suomen vanhimmista metsistä, ellei sitten vanhintaa. Tää on semmonen vähän alta 300 hehtaaria iso vanhojen metsien suojelualue. Ja ties vaikka näkis hyvän ystäväni huuhkaajan siellä. Mulla on tässä mukana myös superzoomikamerani. Katsotaan, jos saatais siitä kuvia tai jostain muista villieläimistä. Kello on nyt vähän yli yksi ja meillä on lepposasti koko päivä aikaa ottaa rauhassa täällä. Tutkitaan paikkoja, pysytään paikalla, että saadaan ehkä kuvattua niitä eläimiä ja nautitaan. Retkiruokakanavalle olisi tulossa myös 3 uutta videota tältä reissulta. Niin käyhän tsekkaamassa ne myös sitten, kun ne julkaistaan. Eli hyvää ruokaa tiedossa kyllä. Mutta ei muuta kuin lähdetäänhän seikkailemaan. Ötököitähän täällä riittää taas ihan roppakaupalla. Mä nyt lähdin tällaisilla katkolahkeisilla vaellushousuilla ja niiden sortsi osiolla liikenteeseen. Just tossa äsken puri jo paarma käteen. Ihan kunnon veret. Veret haukkas siitä palan kerralla. Mut voi olla, että joutuu lahkeet laittaa näihin sortseihin jossain vaiheessa paikallaan, kun päästään tonne kuusimetsän suojaan. Siellä saattaa olla vähän viileämpää ja sitten itikoita sen mukaisesti. Mä lähestyn nyt sitä suojelualuetta täältä pohjoisesta päin ja siellä alueen pohjoispuolella pitäisi olla erittäin hienoa tervaleppäluhtoa. Muutenhan tää alue on kuusivaltaista luonnontilasta sekametsää, jossa on myös vanhoja koivuja ja mäntyjä ja raitaa ja haapoja ja sen sellaista, eli puustoltaan hyvin rikasta aluetta. Täällä on myös sitten tällaista saniaiskorpea ja muuta aluskasvillisuutta tietyillä alueilla tosi paljon. Nyt saavuttiin tähän alueen rajalle, mistä tää alkaa tää suojelualue, ja ei paljon selvempi voisi olla tää raja tässä näin, kun on tämmönen aukko tällä puolella tollasta matalaa 10-20 metriä korkeata puuta ja sit alkaa tää mahtavan näköinen luonnontilainen sekametsä. Puut kohoaa aika korkealle. Todella hieno. Mä odotan niin paljon, mitä kaikkea täältä löydetään. Mikä paikka. Tsiikatkaa nyt, millaisia onks nää niitä saroja just? Noin tollaset tillin näköiset jutut. Ihan huikeen näköistä. Joka puolella on jotain ihmeteltävää.
mä yritän nyt suunnata vielä tonne päin, sieltä pitäisi löytyä yksi polku. Polku, niin sitten päästään sitä pitkin jatkaa syvemmälle tonne alueelle. Nyt ne hyttyset myös löys, mut niin on aika laittaa noi lahkeet. Lahkeet jalkaa. Mä itse ostin nää tällaiset lahkeelliset housut nyt vast just ikään. Mulla ei aikaisemmin ei oo tällaisia katkolahkeisia housuja ollutkaan. Nää on kyllä ihan kätevät, mutta kyllähän se nyt on vaan karu fakta, että vaikka olisi hellettä, niin näitten hyttysten takia sortsien käyttö on aika tuskasta täällä meidän Suomen suvessa kyllä. Et melkein mieluummin sietää vähän sitä kuumuutta ja hikeä sitten. Mutta että kyllähän näille on varmasti paikkansa tällaiselle katkolahkehousuille. Jos vaikka tuulee vähän enemmän, niin pystyy pitää sitten varmaan vähän paremmin tuossa sortsimoodissa. Mulla on myös tarvittaessa hyttyshattu mukana, mutta tämmönen pitkähihanen tekninen hengittävä paita on siinä mielessä hyvä, että tämän kanssa pystyy suojautumaan aika lailla noilta hyttysiltä. Ootteko muuten huomannut jo Esan uuden luukin? Hiukset lähti. Kävin ostaa parit uudet silmälasit myös optikolta. Mähän on siis piilolinssejä käyttänyt iät ja ajat. Silloin lätkäuralla ei paljon laseja pystynyt käyttämään ja piilarit päässä meni aina ja ei sitten oikein oppinutkaan laseja käyttää, mutta nyt mulla olisi viikon päästä alkamassa mun vanhempainvapaat ja sitten aika on varmaan aika kortilla silloin, niin ajattelin, että nyt ostetaan uudet lasit ja jätetään se piilolinssien kanssa leikkiminen ja totutellaan näihin lasien käyttöön. Tässä on hyvä 5 kuukautta hyvää aikaa opetella. Ja hiuksista nyt päätin luopua kanssa, että on vähän helpompaa ja kevyempää ja nopeampaa. On se mukava aina vähän uutta pressiä luukkia hakea. Mutta nyt jatketaan matkaa. Kyllä tää aika hiljaiseksi vetää kyllä. Mimmosta täällä on? Tällainen se niinku oikea metsä kuuluis olla. Ja onks 5%, jos sitäkään, meidän Suomen metsistä tällaista oikeaa metsää. Kaikki muu on meidän ihmisen viljelemää puutarhaa. Kirjaimellisesti. Nyt löytyy aika mukavan tällainen avoin paikka ja tommonen lahopuu tukki tossa noin.
voitais pitää lounastauko. Ruvetaanhan väsäilemään lounasta. No niin, meillä vesi kiehuu siinä ja maistetaan tällainen Tactical Foodpackin Beef Spaghetti Bolognese lounasruuaksi. Kokeilin nyt ton risukeittimen ja trangian polttimon sekä tollasen teräksisen juomapullon kanssa nyt keittää tällaiset pikalounaat tässä. Just katsoin säätiedotusta, kun näytti aika pilviseltä, niin tässä onkin nyt 3-5 tämmönen pilvisempi ajanjakso. Mut mä luulen, että sen jälkeen sitten säätieto taas pitää paikkansa ja illalla onkin sitten täyttä aurinkoa luvassa. Mä oon nyt ollut tässä koko heinäkuun sometauolla. Siitä teille laitoinkin koodia tuolla Instagramissa ja Facebookissa ja YouTuben puolella. Et lähinnä se nyt koski Instagramia ja Facebookia. Et niitten totaali käyttökielto ja sitten YouTubea on saanut katella ja päivitellä sinne. Tosin en ole sinnekään tainnut laittaa kuvan näistä mun lyhyistä hiuksista ja uusista silmälaseista. Että ei ole ihan hirveästi tullut käytettyä. Retkivideoita tietysti on ahkerasti kyllä katsellut muiden. Mutta on tehnyt kyllä hyvää. Muakin vähän ahdistaa aina toi mun kännykän ja somen käyttö, kun välillä se lähtee ihan lapasesta. Ja nyt tietysti tytön syntymän jälkeen, varsinkin nyt kun hän on alkanut olemaan vähän tiedostavampi, niin on halunnut sitten välttää sitä kännykän käyttöä mahdollisimman paljon ja sekin oli jo hyvä juttu ja nyt se on jäänyt. Saanut varmaan sen 2 tuntia lisää vuorokauteen aikaa ja se on todella mahtavaa. Et tässä on heinäkuussa tullut käytettyä aikaa aika hienosti ystävien ja perheen ja muiden kanssa. Niin ollaan mökkeilty ja käyty Tykkimäessä ja friendien kanssa Saimaalla taas perinteisellä tuulia jo risteilyllä ja saanut keskittyä vaan olennaiseen, se on kyllä ollut hienoa. Kyllä teki lounas hyvä. Ja jälkkäriksi yksi Snickers ja sit jatketaan matkaa. Kyllähän tähän taas tunnin sai vierähtämään, kun söi lounasta ja kuvaili siitä retkiruokavideon. Just kattelin Eetun veljyssä Eetun toisen kanavan Ihan Eetu vaan niitä arkikotivideoita ja muita, niin just Mialle sanoin, että on vähän kateellinen Eetulle, kun tuntuu, että silloin vuorokaudessa ainakin 5 tuntia enemmän kuin itsellä on. Että hirveästi kerkee aina yhden päivän aikana tekemään. Mutta vähän skeptisesti kyllä suhtaudun aina kaikkien YouTube-videoihin. Että näinköhän ne on kaikki jutut, mitä tehtiin, niin tehty yhden päivän aikana vai onkohan siinä kuvailtu useampana päivänä. Jotenkin tuli sellainen kateellinen fiilis siitä, että hirveästi ehtii tehdä ja tuntuu, että itse ei koskaan kerki tekee päivän aikana juuri mitään. Mutta ehkä Eetu osaa vaan priorisoida asiat vähän paremmin kuin minä. Terveisiä vaan Eetulle.
lahopuuta täällä on tosissaan ihan valtavat määrät. Ja se mikä ero kansallispuistoihin ja muihin retkeilyalueisiin, niin täällä noi lahopuut on myös täällä polulla. Että on paikoitellen aika ryteikköä ja välillä joutuu miettimään, että pääseekö yli vai ali. Ja joskus ei kumpaakaan pitää ihan kiertää. Etsii toi polku aina uudestaan. Mut semmonen se oikea metsä kuuluukin olla. Et niinku, se on hyvä asia. Täällä pitäisi olla noin lahottaja eliöille kyllä hyvät olosuhteet. Tossa lehahtelee nyt kaksi pyytä koko aika mun edellä karku. Mä otan pienen tauon tuohon johonkin pienelle tai tommoselle kaatuneen puurungolle ja yritän tähystellä ja saada pyyn niin sanotusti linssille. On kyllä hienoa haapametsää. Tonne päin, niin siellä on puhtaasti haapaa vaan. Vähän kuusta siellä seassa. Tässä on ihan julmetun isoja vanhoja lahopuita tässä maassa. Taisi pyyt lähteä litomaan. Ehkä mekin lähdetään. Kadotin sen polun ja että aika synkäksi täällä kuusimetsässä nyt, kun meni taas taivas pilviseksi. Täällä on aika hämärä meininki. Hei, nyt mä löysin sen polun uudestaan. Jonkun aikaa harhailin tossa noin. Tossa menee nyt tossa oikealla puolella sellainen sähkölinja, mitä mä ajattelin nyt seurailla sinne suon luokse. Eli tossa menee se suojelualueen raja. Raja tossa. Mä menin hetkeksi pyörähtää siihen voimalinjan alle, mutta se oli vielä vaikea kulkuisempaa kuin täällä metsässä, mutta sit mä löysin ton tollasen metsäautotien tai metsäkoneuran tai mikä ikinä onkaan. Siitä lähtikin tällainen hyvä selkeä polku. Tätä ei ole kyllä merkattu tuohon mun karttasovellukseen, mutta suunta on oikein, niin jatketaan tätä. Täälläkin toi kirjanpainajan toukka on näköjään jonkun verran tehnyt paikallisesti tuhoja näihin kuusiin. Tässä on tällainen iso alue, mistä kaikki kuuset on pystyyn kuolleet. Kaarnat tippuu ja... Mut männyt on selvinnyt hengissä, että syö pelkästään nämä kuuset. Siikatkaapa tätä lahopuun määrää tähän. Tää on välillä sellaista siksakkiä, että kulkeminen on aika raskasta. Mutta on kyllä hienoa. Mä nyt jatkan tätä polkua vielä, vaikka tää nyt vähän kääntyi väärään suuntaan, mutta mä
oletan, että tää menee silleen, että päästään siellä suon laidasta sellaiseen hyvään leiripaikkaan, mitä mä oon kattonut. Nyt päästiin tohon suon laitaan, suo on tossa noin ja täältä löytyi jonkun vanha konkeli. Siinä on vähän ruostunutta rengasta ja pari konkelin runkoa. Ja olisiko toi joku vesiputkihomma? Mun pitäis ehkä päästä ton suon yli jotenkin, katsotaan miten se onnistuu ja mihin tää polku vie. Kyllä oli aikamoinen savotta päästä tuolta. Mistäs päin se aurinko paistaa tuolta? Aikamoinen savotta päästä tuolta suojelualueelta pois. Mä oon siis kartasta kattonut tommosen pienen kalliopätkän tällaisen metsäautotien läheltä, mihin mä ajattelin riippari-leirin laittaa. Ja sit vois käydä sitä suota kartoittelemassa. Ehkä huomenna aamulla, ennen kuin leirin purkaa tai jotain. Mä oon aivan rikki. Kyllähän se tollasessa luonnontilaisessa metsässä ja varsinkin tuossa suon liepeillä on aikamoista rämeikköä. Rankaks käy. Mut nyt tallustellaan tätä hiekkatietä hetken ja käydään tsekkaa se potti, miltä se näyttää. Mä luulen, että mä lyön leirini nyt johonkin näihin puihin. Mä kävin siis kartoittamassa tommosen V-muodostelmakallion, mistä mä ajattelin, että olisiko sieltä nähnyt tonne suolle, mutta siinä oli metsää edessä ja todella hienot jäkäliköt siellä. Et vaikka ei enää suojelualueella ollakaan, niin en viitin mennä nyt tallaamaan niitä jäkälikköjä. Niin laitetaan leiri tähän kangasmaastolle mieluummin. Tuossa näytti olevan hyvä kivi, missä istuskella ja kokkailla illan ruuat. Eiköhän laiteta leiri pystyyn. Aika hyvää saumaa tuli laitettua tää leiri. Leiri ja tarppi tuohon riipparin päälle. Se iskikin pienen kesäsateen siihen saman tien. Ei se nyt montaa pisaraa sieltä jaksanut heittää, mutta hyvä ajoitus kuitenkin. Muutenkin tää on osoittautunut tässä ihan hyväksi leiripaikaksi. Tällainen suht harva talousmäntymetsä. Ei ole juurikaan itikoita, tähän käy koko aika sellainen pieni kiva tuulenvire. Tää on vielä tällaisen vähän korkeammalla kalliokohdalla. Käy tuulenvire hyvin, niin ei ole itikoita ainakaan toistaiseksi ollut. Katsotaan sitten, kun ilta viilenee, että miten käy. Mä otin tosta kylmälaukusta jo sulamaan bratwurstit ja ranskalaiset. Olisi tarkoitus tosissaan tehdä legendaarinen berliiniläinen katuruoka, karrifursti tonne retkiruokakanavalle. Berliinihän on ollut tossa viime viikolla muutenkin aika paljon uutisissa, kun siellä oli se leijona, joka sit lopulta ilmeisesti osoittautui villisijaksi. Tuli jotenkin lapsuus mieleen ja Ruokolahden leijona, kuka muistaa vähän samanlaisen keissin Suomesta aikanaan. Luultiin, että Suomessa oli leijona, mutta se ei tainnut ikinä selvitä siinä, että epäiltiin jotain isokokoisia koiria ja muita, mutta ei tainnut selvyyttä siihen tulla. Kello olisi 6:30, niin tässä ei mikään hirveä kiire on, niin mä ajattelin, että mä otan vähän lepiä tässä näin ja huilataan kipeitä jäseniä ton rankan patikan jälkeen ja ruvetaan sitten kokkailemaan ruokaa. Meillä on tosissaan nyt se
tytsynhoidon vetovastuu vähän vaihtunut tässä jo loman aikaa mulle, että mä nukun tytsyn kanssa makkarissa ja hoidan noi yöheräilyt, mitä edelleen jonkun verran. Nyt meinaa krappaa jalka. Yöheräilyjä jonkun verran vielä on jo. Että tässä on sellaisessa mukavassa univajeessa. Veikkaan, että riippumatto unet tulee kyllä taas aika lailla tilauksesta tähän hetkeen. Saa vähän univelkoja nukuttua pois. Sitten ei muut kuin maistavaa. Huhhuh, olipas taivaallinen toi karrifursti retkiruokana. Aivan jumalaisen hyvä. Tän maha kyllä niin killillä. Tässä olisi nyt vielä tiskiurakkaa vähän. Kello olisi nyt varttia vaille 9, tässä olisi vielä pari tuntia valosaa aikaa. Mä en nyt ajatellut mitään sen kummallisempaa tässä. Varmaan puuhailla tai käydä mitään tutkimassa. Katsotaan jos aamulla menis sinne suolle. Suolle vähän tutkailemaan miltä siellä näyttää. Pitäähän sekin käydä tsiikaamassa. Se on suht iso suo, olisiko se kaikkinensa. Ehkä joku 1/4 tästä koko suojelualueen pinta-alasta. Niin jos sen kävis sitten aamulla tsekkaamassa. Nyt vaan hoitelee nää tiskit ja sit vois mennä vaikka riippumattoon kattoo vaikka jonkun retkivideo. Niitäkin on tässä jäänyt varastoon kattomatta aika monta, kun ei oo kerinnyt. Siinähän meillä on illaksi tekemistä, kun katsotaan yksi joku hyvä retkivideo. Kaikkinensa kyllä ihan huikea päivä ollut. Järjettömän hieno toi vanha metsä, missä koko päivän myllättiin. Lentokoneita täällä jonkun verran tietysti menee, kun ollaan tässä Uudenmaan alueella. Niin kuin kuuluu. Muuten niin aika poikkeuksellinen kyllä toi metsä. En mä noin niinku luonnontilasta metsää on nähnyt kuin Tuntsassa. Ja sekin on vähän se Lapin erämaan metsä vähän erilainen kuin tää eteläsuomalainen luonnontilametsä. Että totta kai täällä on paljon rehevämpää metsää ja et sit kun se on tollaista sekametsää, niin siellä on niinku lehtipuuttua myös sellaisen omanlaisen säväyksen sinne kyllä. Mut varmasti hienoin metsä, missä on kyllä elämäni aikana käynyt. Paljon olin netistä lukenut tästä, että
kehuja tästä paikasta, mutta niistäkin huolimatta niin yllätti kyllä aika ällikällä, mimmosta siellä oli. Et kyllähän monessa kansallispuistossakin on ihan hienoa metsää, mutta kyllä toi jollain lailla oli vielä erilaisempaa, että eihän niinku kansallispuistoista noin paljon kaatuneita puita edes näe, mitä tuolla on, että toi on saanut olla rauhassa kyllä satoja vuosia varmasti. Mut sit toisaalta vähän pistää myös surulliseksi, että tällainen talousmetsä on se meidän niinku normikäsite metsästä, vaikka se oikea metsä on kyllä jotain ihan muuta. Mut ehkä sekin asia tässä hiljalleen ihmiset oppii ja voidaan muuttaa sitä. Voihan se olla, että tämä metsätalous ei kohta ja se ole kovin kannattavaa täällä, niin metsät pääsee sitten palautumaan ennalleen. YouTube suositteli mulle tämmöstä Henna Linneen videota Tyyntä ja myrskyä Inarin erämaisissa maisemissa 2023. Ai niin, sen verran pitää vielä näistä YouTuber-retkivideoista mainita, että suositteli YouTube mulle jokusen viikkoa, pari viikkoa sitten tällaista kanavaa kuin Retkessä. Ja nimenomaan tätä Vätsäri kanootilla Rovijärville sitä videota, ja täytyy sanoa, että oli kyllä tämän 2023 paras retkivideo, mitä on julkaistu. Pieni kanava, 141 tilaajaa ja vaan 5 videota tällä hetkellä. Mutta ilmeisesti on nyt niinku aktivoitunut näiden videoiden kanssa vasta ja on perustettu kanava vasta 2 kuukautta sitten. Ja vaikuttaisi siltä, että videoita tulee nyt säännöllisesti. Viimeksi pari päivää sitten tuli Saimaalta tällainen melontavideo. Käyköhän ihmeessä tsekkaamassa Retkessä kanava. Tulee olemaan todella iso kanava ihan lähivuosien aikana kyllä meidän suomalaisessa retkitupeskenessä. On niin laadukkaasti tehtyä settiä ja hyvää tarinankerrontaa, että ei muuta kuin käykäähän vilkaseen. Hyvää huomenta. Kello nakuttaisi jo 9 ja tuli nukuttua kyllä hyvät yöunet. Lämmin oli kyllä läpi yön. Ei tarvinnut juurikaan Swagman-rollia vetää tiukemmin päälle, että se oli ihan löyhästi peittona vaan. Flanellipaitakin jäi tonne vaan niinku tyynyn virkaan. Nyt on sellainen ihan raikas viileä aamu kuitenkin, kun nousi tuolta riipparista ylös. Käy vähän kokkailemaan aamupalaa. Thank you.
niin, nyt tois maha täynnä. Aamupala oli kyllä todella hyvät, noin itse tehdyt pannuleivät ja siihen vähän munakasta ja bratwurstia ja kevätsipulia ja sinappia, niin oli kyllä taivaallinen aamupala. Kello olisi nyt varttiin välillä 11. Mä ajattelin nyt lyödä leirin kasaa ja lähteä sitten tsiikaamaan sitä suota tuohon. Tästä ei pitäisi linnun tietä olla hirveän pitkä matka siihen. Käydään sitä tsiikaamassa. Katsotaan millaista ryteikköä se on, että päästään ehkä sinne helposti. Mutta tarkoitus olisi käydä sitä katsomassa. Mulla ei tällä reissulla ollutkaan mitään kuivasäkkiä mukana. Et mä vaan tungin sen riipparisetin tänne rinkan pohjalla. Sen saa. Menee aika tiiviisti sinnekin. Ja tässä ei nyt sateen uhkaa ollut ja vaikka oiskin, niin sadesuojan kanssa olisi varmaan pärjätty, että se olisi ollut rinkan päällä, niin ei olisi vahinkoja käynyt. Tämähän aina kostautuu seuraavan reissulla, kun näitä naruja ei laita siististi, mutta nyt ei jaksa. Nyt näyttää sellaiselta ryteiköltä, samanlaiselta missä mä eilen möyrin niin paljon, että en mä kyllä tonne tajan lähteä. Katsotaan jos me nähtäis se suo sitten kun mennään takas tuolta vähän matkaa. Mut en, tohon samanlaiseen ralliin mä en kyllä lähde kuin eilen. Se on niin tiheetä toi, että ei siellä niinku löydy reittiä oikein eteenpäin. Eiköhän jatketa sinne tielle ja katsotaan nähdäänkö sieltä jotain. Meillä on nyt pari eri vaihtoehtoa, miten me täältä lähdetään sit pois. Mä ajattelin nyt siis mennä ihan pääsääntöisesti näitä hiekkateitä pitkin pois. Mutta tossa olisi toi toinen menis osittain ton suojelualueen läpi, niin mä luulen, että mä rämmin vielä jonkun aikaa tossa umpimettässä ja tai yritän etsiä jotain polkuja, jos sieltä löytyy ja sitä kautta päästäis kurkkaamaan varmaan sitä suotakin tossa. Elikkä suunnilleen samoja uria kuin eilen, mutta mä yritän katsoa vähän jonkun vähän korkeamman kohan, mistä mennä. Ettei tarvis tossa suonlaidan rämeikköpusikossa rämpiä. Kyllä tää nyt rupee vahvasti siltä näyttää, että en mä sitä suota teille pääsen näyttämään. Mä yritin tosta käydä yhden pellon yli kattomasta, mistä olisi alkanut polku, mutta se polku olisi alkanut vasta joitain satoja metrejä sellaisen ryteikön läpi, että ei kiinnostanut. Niin mä jatkan nyt näitä hiekkateitä pitkin tuon luonnonsuojelualueen länsipuolta. Ja yritän koukata sieltä sitten jossain kohtaa takas sinne luonnonsuojelualueelle. Mutta toi suo on nyt niin kaukana tuolla idässä, että ei pysty.
Mutta jatketaan tallustelua ja katsotaan mitä päästään vielä ihmettelemään. Aikamoista selviytymistaistelua tääkin. Nyt päästiin tänne samaselle voimalinja alueelle, missä eilen käytiin. Taisin eilen sanoa, että tää on sen suojelualueen raja, mutta itse asiassa tää menee sen suojelualueen läpi. Mutta nyt mä tiedän missä me ollaan ja ei tarvi enää karttaa silleen katella. Palataan siihen samalle polulle kohta. Ois vielä pari kilsaa autolle. Päästiin takas tänne vanhaan hienoon metsään. Tää polun seuraaminen on kyllä oma juttunsa täällä, kun sitä ei juurikaan edes erota täältä maastosta. Ei ihme, että eilen vähän piiputti, kun tällaisessa ryteikössä on kulkenut ja karttaa on pitänyt katsoa vähän väliin, että pysyy polulla. Taas tulin tähän samalle alueelle, missä eilen sanoin, että näin niitä pyylintuja ja nyt lehahti tonne päin niin useamman porukka. Eilenhän mä näin 2, mutta tosta lähti varmaan 5 tonne suuntaan ja tonne. Täytyy kyllä kaikki kunnia antaa niille pyymetsästäjille, ketkä onnistuu niitä saamaan. Kyllä siinä saa tovi istua aina paikallaan kyllä ja pillittää niitä. Mutta se on niin pieni lintukin vielä, että siihen pitäisi sitten osua. Et kamerallakin tuntuu olevan haastava saada niitä kiinni. Jatketaan matkaa. Huhhuh. Viimeinen juomatauko vielä. Mulla on 10 yli 1. Kyllä toi aikamoista ryteikköä välillä on. Sit kun noit puita ei oo poluiltakaan korjattu pois, niin se on aikamoista tollaista esteratsastusta. Mulla on tässä autossa, mä en siis sano kylmä povereit, mutta se ei varmaan enää ole kylmä, niin ainakin povereit. Viimeiset vesitipat alkaa ollakin juotu, niin pitää saada juotava. Mulla eilenkin illalla kramppaili jalat, vaikka omasta mielestäni taas join hyvin, mutta ehkä se on vaan tää mun huono kunto. Tää on itse asiassa nyt eri polku näemmä, mitä mä meen. Tää menee lähempään tällaista harjanteen reunaa. Ja mietinkin, että mä ihan tällaisessa pökkelöviidakossa on eilen mennyt. Et se oli enemmänkin tuolla matalemmalla seudulla. Siellä oli niitä saniaisia paljon enemmän ja muuta. Mut suunta on kuitenkin oikein, niin jatketaan matkaa. Näin se oltais päästy ystävämme puuhuhkaajan luokse taas. Kello on 1:30. Moneltas, eikö mä 11 jälkeen lähtenyt vai mitä se oli? Tosin ajantaju hämärtyy, voi olla että lähin myöhemminkin, en enää muista. Mut oli aikamoinen taival tänne näin. Mut täytyy kyllä sanoa, että oli ihan uskomattoman hieno reissu.
Eihän niinku, en mä oo tollaista metsää kokenut missään. Et Lapissakin ne metsät on vähän toisenlaista siellä Tuntsassa esimerkiksi, kun se on niin paljon harvempaa ja sellaista. Että ja kun ei me Etelä-Suomen ihmiset niin oikein enää nähdä sellaista oikeaa metsää. Et jos koko Suomen pinta-alasta taisi olla se 5% alkuperäisessä kunnossa olevaa metsää, niin täällä Etelä-Suomessa se on varmaan promilleita. Harmittavan vähän nähtiin mitään eläimiä. Tosin noin mun kamerakilkkeet ja pullot, kun ne kilisee ja kolisee tossa kävellessä, niin eläimet on kerinnyt lähteä karkuun jo hyvä tovi sitten. Mutta ehkä päällimmäiseen jäi mieleen just toi pohjakasvillisuus ja toi sekametsän hienous, ettei ole vaan sellaista viljeltyä mäntypuutarhaa. Että on niinku tollaista saniais- ja kortepitoista pohjakasvillisuutta ja siihen sitten vanhoja koivuja ja haapoja ja leppiä sinne kuusien ja mäntyjen sekaan. Sellainen se metsä kuuluu olla. Ja rankka kulkunen. Mutta tää oli taas hieno seikkailu näissä lähialueiden luonnonsuojelukohteissa. Ja tossa on muutamia kohteita taas kartoiteltu tulevaisuuden varalle. Niin hyppäähän ensi kerrallakin rinkkaan mukaan ja lähet seikkailulle Esa Sedän kanssa. Mä lähden nyt seikkailulle tonne kotiin vaipan vaihtorumpaan taas, niin nähdäänpä seuraavien videoiden merkeissä. Moikka moi!